2.35 ainakin. Samu Mikkonen mies 7 sarjavoittaja viime vuonna. Silloin kello pysähtyi aikaan 2.34. 97 Jari Piipponen onnisteli viime vuonna miehissä peräti 2.26.07. Onko niin, että tuohon vauhtikin jopa tänään pystytään? Se nähdään, kun pari kierrosta vielä juostaan. Matti Röppäsen johdolla tullaan. Ja kello on käynyt maalin kohdalla 48 sekuntia. Ja Röppänen vetää Karjalainen perässä. Sitten Mikkonen, sitten Holopainen. Ja tuota pääjoukkoa vetää sitten Janne Heikkinen, Kuopion Reipas. Ja on hurja tahti ja tullaan. Minuutti on täynnä, kun ollaan tuolla takasuoralla. Ja hetkisen kuluttua ollaan tuolla puolessa matkassa. Ja kyllä tässä mennään nyt aivan tuottoman kovaa sillä yhteen. Ja 10 mennään tuonne 500 metriin. Ja me katsotaan, millainen on tuo tahti sitten, kun tullaan tähän toista kertaa maalin kohdalle ja lähdetään viimeiselle kierrokselle. Edelleen Röppänen saa vetää tuota joukkoa, mutta nyt siellä alkaa Karjalainen sitten jo pikkuhiljaa kolkutella Röppäsen olkapäällä. Hyvä Jiri! Vielä kovempaa vauhtia. Edelleen Matti Röppänen vetää ja nyt kannustulta kehiin, kun lähdetään maitoampujen täyteiselle viimeiselle kierrokselle. Röppänen, Karjalainen, Mikkonen, Holopainen ja Holopainen jättää leikin kesken, mutta sitten sieltä lähtee seuraavaa ryhmää vetämään Sami Hänninen Kuopion Reippaasta ja Hänninen johtaa tuolta pääjoukkoa tuonne viimeiselle ringille ja Röppänen pitää edelleen kärkipaikkaa, kun hetkisen kuluttua 200 metriä matkaa maaliin ja 2 minuuttia täyttyy näin tuonne 2.30 aikaa. Siihen on vielä hyvät mahdollisuudet ja Röppäsen askelet tiivistyy entisestään. Näytti, että se Karjalainen tulee jo rinnalle, mutta vielä pystyy Röppänen puristamaan ylimääräisen vaihteen. Sitten on se Samu Mikkonen, kun tullaan loppusuoralle. Mikkonen tulee kolmospaikalta, puristaa siinä Karjalaisen sisällä, puristaa ohi ja pääsee sitten Röppäsenkin ohitse. Nyt tulee kolmosta loppusuoraan ja kyllä Samu Mikkonen kiristää sieltä tiukasti ja tulee voittoon 2.30 täynnä nyt ja 2.31 epävirallisesti. Sitten nähdäkseni Karjalainen, Röppänen ja sitten Hänninenkin hyvään aikaan.